Aivan mahtavaa päivää kaikille, se on Finn Arskats täällä. Ja nyt meikä olisi viimeinen jakso tätä Hupsin energiajuomaa, tätä arvostelua, että nyt olisi tämä viimeinen rehabi. Ja tätä meikä on itse asiassa oottanut, koska meikä tykkää todella paljon teestä, niin tuota meikä ihan oikeasti niin kuin haluaa maistaa. Ja minä en ole ennen maistanut näitä mitään energiajuomia, mitä Hupsi on lähettänyt. Ja en tiedä sitten, että saako näitä Suomesta, mutta kumminkin. Tässä on jos ette ole viime jaksoa kattonut, niin tässä on teetä, limonadaa, eli limukkaa, energiaa ja jotakin singaasia. Mitähän tuo edes on, kun luettiin tuosta alhaalta, niin singaas, en tiedä. Mutta lähdetään availemaan tätä nytten. Miten tää näin tiukas? En haista vielä. Laitetaan lassiin tätä. Ja tää. Tää on ihan oikeesti jo ouon väristä. Nyt mulla alkaa oikeesti jo huolestuttaa, että mitä se Hupsi on lähetellyt meikälle. Tässä on tosi semmonen niinku... Mulla on taas nenää tukossa niinku viime jaksossakin. Tää haisee todellakin teelle. Tässä ei tää muu haista kuin tee. Että haju on semmonen teemäinen ja sitten väri on tämmönen niinku haalean ja sitten ruskean sekoitus, että tää on just se niinku semmoista jääteetä, persikkajääteetä, just se samaa väristä. Mutta nyt lähdetään maistelemaan. Tää on itse asiassa vähän parempaa, mitä se, mikä sen yhden energiajuoman nimi oli, se Monster Energy Ripper. Niin se on, tää on vähän parempaa, mitä se Ripperi. Ja arvosanaksi antaisin kyllä tälle rehabille varmaan 3/5, että annetaan 4/5, koska tää on kumminkin ihan jees juomaa. Ja kumminkin se assautti on ollut kaikista parasta, mutta tää rehabi, tää on toiseksi parasta monsteria, mitä tää Hupsi lähetti. Elikkä rehab ja assault on ensimmäisenä, rehab on toisena. Sitten kolmantena on se Ripper. Elikkä designi vielä tälle tölkille. Hirveän vaikea osoittaa tuohon kameraan. Mutta designi tälle tölkille on kun tähän on laitettu vähän erilaista tämmöistä pintaa tähän näin, mitä yleensä, niin annetaan ihan 5/5, koska tähän on laitettu tämmöistä niinku oranssia tuohon. Tämmöistä niinku valkosta ja sitten tämmöistä oranssia tuohon taakse, että tuo antaa hyvää korostua tälle, just tälle teelle. Että jos tykkäsitte tästä jaksosta, painakaa sitä tykkää-nappia. Ja meikälle alkaa tulla tässä pikkuhiljaa vlogeja. Ja mulla ei itse asiassa tällä kertaa muuta, että meikä täytyy lähteä tästä suihkuun ja lopettelemaan tämän videon, että saatte katsoa jotenkin muuta. Ja vielä voisin pyytää anteeksi noista introista, mitä mulla on ollut näissä parissa videossa. Tai niinku kolmessa videossa on ollut 31 sekuntia yhdessä nämä kolme introa ja sitten joissakin 20 sekuntia. Et sori niistä, jos teillä ärsyttää ne introt, mutta sitä Mediasirkille introa ei enää tarvi pariin videoon laittaa, että niitä ei tosiaankaan tule joka videon. Ja niinku tässä alussa varmaan näette, niin tässä ei ollut muuta kuin siis tää meikän intro ja sitten tää Team Likein intro. Niin siihen nyt ei mene niin paljon aikaa ja käykää tosiaan katton tuo Mediasirkli, jos ette tiedä siitä mitään tai tämmöstä, niin mulla on tuossa alhaalla linkki näihin jokaiseen videoihin, näihin energiajuoma-arvosteluihin ja sitten vielä siihen Mediasirkleen, että käykää katton se Mediasirkle ja mulla ei tällä kertaa enempää. Finarskitskiittää kuittaa, se on moro!